Hei, onko tää sinun uusi auto? Hei, kyllä, ostin tämän sähköauton viime viikolla. Vau, se näyttää todella hienolta. Kiitos, olen itsekin tyytyväinen siihen. Miltä sähköauto tuntuu verrattuna bensiiniautoon? Se on hiljaisempi ja kiihtyy nopeasti. Kuinka usein lataat auton? Lataan sen noin kerran viikossa. Kuinka pitkälle sillä pääsee yhdellä latauksella? Sillä voi ajaa noin 350 kilometriä. Onko latausasemia helposti löytyvissä Helsingissä? Joo, latausasemia on nyt paljon eri puolilla kaupunkia. Onko sähkön hinta iso tekijä? Sähkö on halvempi kuin bensiini, säästän rahaa. Entä huolto, onko sähköautossa sitä paljon? Ei paljon, vähemmän liikkuvia osia kuin bensiiniautossa. Kuulostaa kätevältä, onko ajaminen erilaista? Se tuntuu pehmeältä ja vakaalta tiellä. Olitko aiemmin bensiiniauton omistaja? Olin kyllä, ajoin Toyota Corollalla ennen tätä. Onko sinun mielestä sähkötankkaus vaikea? Ei, lataaminen on helppoa, melkein kuin kännykän lataus. Kuinka kauan täysi lataus kestää? Nopealla laturilla noin 40 minuuttia. Se ei ole kovin pitkä aika. Matkustatko paljon autolla Suomessa? Kyllä, käyn vanhempieni luona Turussa melko usein. Pääsetkö sinne yhdellä latauksella? Kyllä, Turkuun pääsee helposti yhdellä latauksella. Hienoa. Onko autossa lämmitin talvea varten? On, ja se käy nopeasti päälle, ei jäätyneitä ikkunoita. Oletko ollut tyytyväinen autoon kaiken kaikkiaan? Kyllä, en enää kaipaa bensiiniautoa. Olisiko sinun helppo suositella sähköautoa muille? Ehdottomasti, se sopii mainiosti kaupungissa ja matkoilla. Kiitos, että kerroit kokemuksistasi. Eipä mitään, mukava jutella kanssasi. Moikka Emma, miten sinulla menee tänään? Hei isä, ihan hyvin, mutta olen vähän surullinen. Miksi olet surullinen? Haluatko puhua siitä? En saanut ylioppilastodistusta tänä keväänä. Voi harmi, ymmärrän, että se tuntuu pahalta. Tein paljon töitä, mutta koe ei mennyt hyvin. Opiskelit kyllä ahkerasti, olen ylpeä sinusta. Kiitos isä, silti minua harmittaa tosi paljon. Se on ihan normaalia, joskus asiat eivät onnistu. Kyllä, mutta nyt en tiedä mitä teen tulevaisuudessa. Voithan yrittää uudestaan ensi vuonna. Ehkä yritän, mutta nyt tuntuu vaikealta jatkaa. Muistatko, kun äiti ei saanut ajokorttia ekalla kerralla? Muistan, sitten hän pääsi kokeesta toisella yrittämällä. Juuri niin, sinäkin voit onnistua seuraavalla kerralla. Toivottavasti, pelottaa, että en pärjää kuitenkaan. Olet vahva ja viisas, älä luovuta heti. Ystäväni Aino sai diplomin, hän iloitsi paljon. Onko Aino tukenut sinua tässä tilanteessa? On, hän kirjoitti kauniin viestin minulle eilen. Hyvä, on tärkeää, että sinulla on ystäviä. Kyllä, äiti myös sanoi, että elämä jatkuu. Se on totta, uusia mahdollisuuksia tulee aina. Mietin myös, pitäisikö minun pitää taukoa opiskelusta. Joskus tauko tekee hyvää, voit miettiä rauhassa. Saanko jäädä kotiin muutamaksi viikoksi ajattelemaan? Totta kai saat, kodissamme on aina tilaa sinulle. Kiitos isä, olet todella hyvä tuki minulle. Rakastan sinua Emma, pärjäät varmasti vielä hyvin. Minäkin rakastan sinua, yritän katsoa eteenpäin. Hyvä,
Syödään jokin hyvä iltapala yhdessä tänään. Kuulostaa kivalta. Voimmeko tehdä mustikkapiirakkaa? Toki, leivotaan piirakka ja jutellaan lisää keittiössä. Hei Matti, voimmeko jutella hetken tässä rappusilla? Hei Anna, totta kai, mikä on mielessäsi? Olen pohtinut paljon lapsuuttani viime aikoina. Ahaa, haluatko kertoa siitä minulle? Oli aika vaikeaa kasvaa pienessä kylässä. Perheessäni oli paljon riitoja ja huolia. Se kuulostaa raskaalta. Oliko sinulla siskoja tai veljiä? Minulla oli yksi pikkuveli, mutta hänen kanssaan ei ollut helppoa. Me riitelimme usein ja vanhemmat olivat paljon töissä. Ymmärrän, joskus perhe-elämä on hankalaa. Koulussa minua kiusattiin ulkonäön takia. Voi ei, olen pahoillani. Sinä olet juuri hyvä sellaisena kuin olet. Kiitos, se merkitsee paljon minulle. Joinain iltoina en saanut unta huolien vuoksi. Minulla oli myös vaikea lapsuus Savossa. Isäni oli paljon poissa töiden takia. Se varmasti tuntui yksinäiseltä. Kyllä, onneksi löysin ystäviä koulun jälkeen. Minäkin löysin myöhemmin hyviä ystäviä. Nuoruus tuntui joskus tosi synkältä. Mutta nyt olemme tässä keskustelemassa yhdessä. Niinpä, on mukavaa jakaa ajatuksia kanssasi. Minusta on tärkeää puhua menneistä. Olet oikeassa, se helpottaa oloa paljon. Oletko puhunut tästä perheellesi aikuisena? Vähän, mutta ehkä pitäisi puhua enemmän. Uskon, että ymmärtäisivät paremmin nyt. Aika auttaa parantamaan vanhoja haavoja. Kyllä, olen yrittänyt antaa anteeksi menneisyyden. Olet vahva nainen, Anna. Kiitos Matti, tuntuu hyvältä saada tukea naapurilta. Kiitos, että jaoit. Täällä on aina turvallista puhua. Hei Mikko, voimmeko jutella hetken? Totta kai, Sanna. Mikä on mielessäsi? Olen huolissani äidistä. Mitä on tapahtunut, Sanna? En pystykään puhumaan hänen kanssaan niin kuin ennen. Tuntuu, että hän ei kuuntele minua. Oletko yrittänyt keskustella rauhassa? Olen yrittänyt monta kertaa, mutta aina tulee riitaa. Ehkä äiti on väsynyt tai stressaantunut. Voi olla, hänen työnsä Helsingissä on raskas. Muistan, että hänellä oli kiire viime viikolla. Kyllä, hän ei ehdi edes istua kanssamme kahvilla. Voimme yrittää ymmärtää häntä paremmin. Minua harmittaa, kun en saa sanottua, mitä tunnen. Kokeile ehkä kirjoittaa hänelle kirje. Se voisi olla hyvä idea, Mikko. Äiti pitää kirjeistä. Hänellä on laatikko täynnä. Muistan, kuinka mummi lähetti aina postia meille. Haluatko, että luen kirjeen kanssasi ennen kuin annat sen? Joo, se auttaisi paljon. Voimme kirjoittaa yhdessä ja valita rauhalliset sanat. Mitä minun pitäisi sanoa aluksi? Kerro vaikka, että välität ja haluaisit puhua enemmän. Haluaisin myös kiittää häntä kaikesta, mitä hän tekee. Se on hyvä ajatus. Äiti varmasti ilahtuu siitä. Ajattelen usein, että en ole tarpeeksi hyvä tytär. Olet hyvä tytär, Sanna. Äiti tietää sen kyllä. Kiitos, sinun kanssasi on helpompi puhua. Olemme sisaruksia, autamme toisiamme. Toivon, että tilanne muuttuu paremmaksi pian. Uskon niin. Voimme mennä yhdessä kahville äidin kanssa. Haluaisin sen kovasti. Perhe on tärkein. Olen samaa mieltä. Kiitos kun kerroit.
Olen huomannut, että vuodet kuluvat nopeasti. Niin äiti, olet jo 50. En tunne itseäni niin vanhaksi kuitenkaan. Näytätkin nuorelta ja iloiselta. Kiitos, on mukava kuulla. Mitä mieltä olet vanhenemisesta? Mielestäni ikä ei ole vain numero. Tärkeintä on olo ja terveys. Aivan totta. Välillä kädet ja selkä vähän kolottavat. Mutta pidän teekupposesta ja hyvästä seurasta. Siksi minäkin tulin käymään Porista asti. On ihanaa, että olet täällä kanssani, Antti. Tykkään viettää aikaa sinun kanssasi. Nuorena teillä oli aina kiire ulos kavereiden kanssa. Nyt osaan arvostaa rauhallisia hetkiä enemmän. Vanheneminen voi olla myös hyvä asia. On hienoa oppia uutta ja nähdä lastensa kasvavan. Pidän siitä, että minulla on aikaa lukea kirjoja. Oletko lukenut hyviä kirjoja viime aikoina? Olen. Luin juuri uuden romaanin Helsingistä. Voisitko suositella sitä minulle? Tietenkin. Voimme keskustella siitä seuraavalla kerralla. Kuinka muuten vointisi on ollut viime viikkoina? Aamuisin on joskus jäykkä olo, mutta muuten ihan hyvä. Käyn kävelyillä ja tapaan ystäviä. Hyvä juttu, liikkuminen tekee varmasti hyvää. Onko sinulla huolia ikääntymisestä? Joskus mietin muistia ja terveyttä, mutta yritän nauttia jokaisesta päivästä. Se on hyvä asenne, äiti. Minäkin haluan pysyä aktiivisena vanhempana. Voimme pitää toisistamme huolta, vaikka ikäännymme. Kiitos, että olet hyvä poika, Antti. Rakastan sinua, äiti. Muistatko, Tommi, kun leikimme tässä puistossa lapsena? Totta kai, Laura, se oli meidän lempipaikka. Tämä hiekkatie näyttää ihan samalta kuin silloin. Minusta tämä polku oli paljon pidempi ennen. Ehkä siksi, että olimme pienempiä silloin. Minä nautin aina, kun saatiin mennä ulos leikkimään. Minä muistan, että minua pelotti joskus täällä. Varsinkin kun aurinko alkoi laskea. Oikeastiko? Minä en koskaan pelännyt täällä. Oli hauskaa kerätä käyviä ja tehdä niistä leikkejä. Minusta kävyt olivat aina piikikkäitä ja inhottavia. Tykkäsin enemmän leikkiä puissa. Ai, sinä kiipesit puuhun monta kertaa. Minä en uskaltanut. Sinä olit rohkea. Minua pelotti korkeus. Minua taas alhaalla pelotti ötökät, siksi kiipesin ylös. Hauskaa, kuinka muistamme kaiken niin eri tavalla. Niinpä, minä muistan myös, kun äiti toi meille eväitä. Ne olivat aina voileipiä ja mehua, hyviä hetkiä. Se mansikka mehu oli parasta, vieläkin muistan maun. Minusta tuli aina tahmeat kädet siitä mehusta. Minua se ei haitannut, join juoman heti. Muistatko, kun leikimme hippaa tuolla nurmikolla? Joo, sinä olit aina nopeampi kuin minä. Sinä taas olit hyvä piiloutumaan pensaiden taakse. Ehkä siksi, että mä olin pienempi ja mahduin paremmin. Täällä on nyt niin rauhallista. Silloin oli enemmän lapsia. Niin, nykyään puistossa on usein hiljaista. Mutta on kiva, että voimme muistella näitä hetkiä yhdessä. On, vaikka muistot ovat erilaisia, ne ovat meille tärkeitä. Olipa hyvä idea tulla tänne tänään, Tommi. Kiitos, Laura. Näin lapsuus tuntuu taas läheiseltä. Hei, minne haluat mennä tänään? Hei, haluan mennä Helsingin keskustaan, kiitos. Selvä, keskustaan. Onko sinulla kiire?
Ei erityisesti, mutta toivon, ettei mene kauan. Tähän aikaan päivästä on aina paljon liikennettä. Niin, olen huomannut sen. Miksi näin on? Kello 4 jälkeen ihmiset lähtevät töistä. Ruuhka alkaa varsinkin Mannerheimin tiellä. Aina sama juttu. Voiko tietä välttää jotenkin? Joskus käytän sivukatuja, mutta usein kaikki tiet on täynnä. Kauanko matka yleensä kestää tähän aikaan? Noin 30–40 minuuttia, joskus kauemmin. Voi ei, minulla on kampaaja 5. Tehdään parhaamme, että ehdit ajoissa. Kiitos paljon. Olen aina hermostunut ruuhkasta. Ymmärrän hyvin, itsekin olen joskus kärsimätön. Kuunteletko yleensä radiota ajossa? Kyllä, pidän radiota päällä, se auttaa aikaa kulumaan. Mikä on suosikkiasemasi? Radio Suomi on suosikkini, siinä on hyviä uutisia. Minäkin kuuntelen sitä usein kotona. Hauska sattuma, tänään sääkin on aika hyvä. Niin on, onneksi ei sada tänään. Sade tekee ruuhkasta vielä pahemman. Oletko nähnyt usein onnettomuuksia ruuhkassa? Joskus pieniä kolareita, mutta ei usein isoja. Hyvä tietää. Ajaminen kaupungissa voi olla stressaavaa. Kyllä, mutta siihen tottuu nopeasti. Oletko ollut taksikuskina pitkään? Jo 8 vuotta. Pidän työstäni paljon. Se varmaan vaatii kärsivällisyyttä. Kyllä, ja mukavien asiakkaiden kanssa aika menee nopeasti. Olet ystävällinen kuski. Kiitos hyvästä ajosta. Mikko, miksi näytät niin mietteliältä tänään? Äiti, en tiedä ollenkaan, mitä haluan tehdä tulevaisuudessa. Ei se haittaa. Monella on sama tunne sun iässä. Kaikki kaverit tietävät, mitä opiskelevat, mutta minä en. Mitä asioita sinä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Tykkään pelata jalkapalloa ja piirtää paljon. Sehän on hyvä. Voisitko opiskella jotakin siihen liittyvää? Ehkä, mutta minua pelottaa tehdä väärä valinta. Virheitä saa tehdä, sitä kautta oppii elämässä. Joskus tuntuu, että olen ihan jumissa, enkä pääse alkuun. Oletko puhunut opinto-ohjaajan kanssa koulussa? Olen puhunut vähän, mutta en uskalla kysyä kaikkea. Sinun ei tarvitse kiirehtiä, kaikki löytävät oman polkunsa. Kiitos äiti, sinun kanssasi on helppo jutella. Onko sinulla joku haaveammatti ollut lapsena? Pienenä halusin olla kirjailija tai opettaja. Voi, molemmat ovat hienoja ammatteja. Kirjoitatko vielä? Joskus kirjoitan päiväkirjaa, mutta en paljon muuta. Voisitko aloittaa taas kirjoittelun? Se voisi auttaa. Ehkä voisin, se voisi selkeyttää ajatuksiani. Suomessa on monia mahdollisuuksia, sulla on aikaa. Onko sinulla koskaan ollut samanlaisia fiiliksiä? Totta kai, minäkin olin joskus epävarma nuorena. Mutta ajan kanssa asiat selkiytyivät minullekin. Minusta tuntuu helpottavalta kuulla se sinulta. Hyvä, muista nauttia arjesta, ei vain tulevasta. Yritän. Tämä puisto on kaunis ja rauhallinen paikka. Kyllä, täällä voimme aina jutella rauhassa. Voimmeko tulla tänne uudestaan ensi viikolla? Tietysti Mikko, mennään istumaan yhdessä uudelleen. Kiitos äiti, olet minulle todella tärkeä. Sinäkin olet tärkeä minulle, Mikko. Kaikki järjestyy vielä, usko pois. Hei Pekka, onpa mukava nähdä sinua täällä kaupungilla. Hei Anna, ihan totta, oli yllätys törmätä sinuun.
Oletko käynyt vanhassa kaupungin osassamme viime aikoina? Kyllä, kävin viime viikolla. Se näyttää niin erilaiselta nyt. Huomasin myös, paljon uusia taloja on rakennettu sinne. Ennen siellä oli pieniä puisia taloja ja vanha kauppa. Nyt siellä on iso kerrostalo ja uusi kahvila. Kyllä, se kahvila on aika suosittu nykyään. Kävitkö jo siellä kahvilla? Kävin kerran viime kuussa. Tunnelma oli kiva. Mutta kaipaan vanhan puiston rauhaa. Minäkin muistan sen puiston. Siellä oli aina paljon lapsia. Nyt puiston paikalla on parkkipaikka. Se on harmi. Tykkäsin kävellä siellä koirani kanssa. Onko sinulla vielä koira? Ei enää, se kuoli viime vuonna. Voi ei, olen pahoillani kuulla siitä. Kiitos Anna, mutta onneksi meillä on hyviä muistoja. Muistatko, kuinka kesällä oli jäätelöauto meidän kadulla? Muistan hyvin. Lapset jonottivat aina jäätelöä. Nykyään kaikki ostavat jäätelön marketista. Niin, eikä siellä ole enää sitä vanhaa leipomoa. Se uusi supermarketti on iso ja vilkas. Kaipaan kuitenkin pientä, paikallista tunnelmaa. Minä myös. Ennen kaikki tunsivat toisensa alueella. Nyt on paljon uusia ihmisiä ja erilaisia kieliä. Se on toisaalta mukavaa, mutta kaipaan mennyttä aikaa. Onko sinusta alue turvallinen enää? Minusta se on silti aika rauhallinen paikka. Lapset voivat leikkiä uusilla leikkipaikoilla. Se on hyvä kuulla. Ehkä muutokset eivät ole pelkästään huonoja. Voisimme käydä joskus yhdessä kahvilla siellä. Ehdottomasti. Sovitaan aika pian, Anna. Saara, voimmeko jutella hetken? Totta kai, isi. Mikä on mielessäsi? Olen miettinyt paljon viime aikoina. Olen pahoillani, etten ollut enemmän kanssasi, kun olit lapsi. Isi, ymmärrän kyllä. Olit usein töissä. Niin, työni vei paljon aikaa ja energiaa. Mutta tykkäsin silti, kun vietimme viikonloppuja yhdessä. Muistan metsäretket ja uimaretket järvelle. Ne olivat minun suosikkimuistojani lapsuudessa. Olisin toivonut, että aikaa olisi ollut enemmän. Olen kuitenkin kiitollinen kaikesta, mitä teit. Sinä rakensit meille kodin Espoossa. Te olitte aina sydämessäni, vaikka olin poissa. Tiedän sen, isi. Äiti kertoi minulle usein. Silloin olin huolissani, että tunteesi unohtuvat. En unohtanut niitä hetkiä kanssasi koskaan. Onko sinulla ollut ikävä niitä aikoja? Joskus on ollut ikävä, mutta ymmärrän miksi oli niin. Toivon, että voimme nyt viettää enemmän aikaa yhdessä. Olisi ihanaa juoda kahvia ja jutella useammin. Voimme vaikka lähteä yhdessä Juupajoelle sunnuntaina. Se kuulostaa mukavalta. Pidetään hauskaa. Olet minulle todella tärkeä, Saara. Sinäkin olet minulle tärkeä, isi. Voinko tehdä jotain, että olosi olisi parempi? Olet jo tehnyt paljon. Minulla on kaikki hyvin. Kiitos, että jaksat ymmärtää minua. Rakastan sinua, isi. Olet hyvä isä. Rakastan sinua myös, Saara. Tämä keskustelu teki minut iloiseksi. Minäkin olen iloinen. Kiitos, kun kuuntelit. Voidaanko katsoa vielä vanhoja valokuvia yhdessä? Totta kai se olisi mukavaa. Haetaan albumi.